Tää piano on ollut. Niin, mut siis kun toi oikeesti kuulostaa, että toi ei nyt ainakaan ihan hirveesti ole epävirässä, jos toi on epävirässä. Aika lähellä se kuulostaa. Niin, mut ei paljon. Ei niin paljon, että se haittaa sen. Niin kuin oikeesti olisi niin kuin, että se kuulis. Se tuo siihen vaan silleen niin kuin vähän elävää, että se on säädössä. Sulla on riimoja kädessä. No mitä mä osaan sen tapiaan? Mä en tiedä sitä. Mä just osaan näin. Joo, päivä jatkoi. Mutta hyvää keikkaa sun.